tulossa Sopikkaraide tänään täällä ja nyt on tänään testissä tällainen Kemmu-apikka. Tää on 154 kuutioinen kaiketi Polinin pytty, jos en nyt väärin muista. Vauhtia ei ollut yhtään enempää. Pintakoosulla mentiin. Kyllä tähän mukavasti lähtee. Ihan mukavahko laitos. Kyllä maistuus tällainen, mutta ei oo mitä järkeä näistä mun kevaria itselleen, niin